huomenta. Yksi minun perinteinen aamupala. Eli täällä on kaurapuuroa, raajuustoa, marjakeittoa, oliiviöljyä, suolaa ja kahvia. No niin, sali on siisti. On valmiina juhannuksen viettoon ja kun en ole täällä nyt parin päivään, pidän niinkin hurjan pitkän lomaan tässä, niin on hyvä jättää paikat siistiksi. Juhannuksenakin täällä joitakin kävijöitä on. Matka maaseudulle. Ensimmäinen olut korkattu. Käydään tuossa vielä ostamassa lisää nesteytystä tässä. Huomiselle on se lupaa sitä hyvää keli, olisi lämmintä. Sitten on kylässä pysähys kahvikäynti matkan varrella. No niin, perillä kohteessa. Oikein mukavalta näyttää kyllä täällä. Pikkusen viileä keli tänne. Piti huppari ihan laittaa, sen verran viileä. 2 päivää on nyt lomalla. No voihan vittu, minkälainen tilanne, kun jäin huussiin lukkojen taakse. Kun tuossa on toiselta puolelta ovi auki, varastosta tähän avattu päälle, niin se ei liikahan se toinen ovi nyt. Ja tässä nyt ei oo kettä. Ruohonleikkurilla ajaa tuolla tuota serkku, niin ei kuule mitään tietenkään. Mitenkä se ei mukaan? Tuossa näkyy sarana. Mitenkä sitä ei mukaan saa työnnettyä silleen, että se... selvisinpäs mä. Sain keploteltua tämän, kun mä ajattelin, tuossa näkyy nuo saranat kuitenkin, että kyllähän se nyt on liikuttavaa tuo ove. Niin selvisin pois tuolta. Otetaan ensimmäinen makujuoma. Tuommoinen raspberry lonkero, eli vadelma lonkero. Kyllä tässä pikkusen se vadelma maistuu. Katsotaanpas näkyykö tässä, mitenkä paljon tässä on sitä. Onko tässä edes ollenkaan aromit, porkkana tiiviste. Vitsi, ajattele, kun se saatetaan tehdä se vadelma tuolla tavalla. Tässä ei oo ollenkaan koko vadelmaa. 3/5. Kävelemmä laitetti ihminen. No niin, jatkanko mä? Jatka vaan. Juhannus rientoihin menossa. Tulee kyllä autoja. On sinne muutkin matkalla tuonne kokolle. Juhannus kokko pitäisi olla tulla vähän matkan päässä.
Normaalisti ei kukka aja tässä, niin nyt on porukkaa kyllä. Kulki siellä pihalla ja sitten haisteli kaikkea. Sen hajun perusteella tunnistin äsken pois. Selkäranka oikeesti on siinäkö? Kyllä. Mikä on? No onpa muuten jännä. Minkähän se on? Olisiko olla hirven? Hirven, niin joo. Täällä on autoja. Savu nousee EU-rahalla. EU-rahalla tehty tuo. Kokko syttyy ja puita kastella, että ei syty muut tuossa ympärillä. Mukava kesäiltahan tässä on. Kato, entisajan luolamiesliekit. Tälleen ne on ennen polttanut tulia ennen aikaa. Luola-aikka. Tää tulee muuten tuo lämpö, siis tänne asti tulee tuo lämpö tuosta. Onpa hyvää. Makkara. Onpa hyvää. Erinomaisen hyvää. Ai vittu. Ei satana. Silmä meni tuuppaa. Tollekin voi käydä. Ei se lähde. Vedellähän se lähtee. Ai isot! Vittu kaavan tuolla järveen perkele. Ai isot! Kattuukohan tämä tuoli? Oi ja vikhyä! Mots sikaari. Onpa hyvää makuuna. Mutta siis homma nimi on se, että oikein yksi kolmasosa hinnasta. Pitää maistella. Pitää maistella. Mots sikaari. Joko sä sanoit, että 100% halal? Elä vedä henkeä. Maistelet vaan. Mistä tahansa sä saat? Otatko tästä kuvun? Kello on. No niin. Joo, hyvä. Siellä on sauna tulilla. Ai että. Hyvältä näyttää tämä homma. No niin, sauna. Huhhuh, ihan koville otti löylyt ja täytyy sanoa, että tämä K-menun lonkero niin ei ole kyllä yhtään hyvän makuinen. Että se ihan perus ekstran lonkero niin on hyvä, mutta tämä on ihan kyllä paha makuinen jopa, että on näissä kyllä selkeästi eroja. Tässä on ravitsemussuositusten mukainen annos. Siellä on porkkanaraastetta. Puolet lautasesta on kasvista. Melkein. Sitten siellä on hiilihydraattia ja proteiinia. Eikö se ole ihan oikein?
Huomenta. Täällä on tämmönen herkku aamupala, että täällä on munakasta, sitten porkkanaraastetta, pari paahtoleipää, hedelmämehua ja sitten on tuommoinen kahvi makutestissä. Toki voisi ihan normaalitkin kahvit keittää, mutta testailin nytten tätä ja tästä tulee sitten makutesti minun toiselle kanavalle, Reinon kahvi kanavalle. Sieltä voi vilkaista tästä makutestin ja sitten monista muistakin kahvijutuista. Varit päällä. Onpa hyvän näköinen. Tuore puuro, niinkö? No niin, sitten lähtee tämmönen makutestiin. No onpas vähän oudon makuinen minusta kyllä. Jaa. Vähän kitkerä. Ei oo semmonen... Vähän kitkerä, no se on hyvä, että se on kitkerä. Joo. Ootko tätä Elmo juun? Ei. Joo. Haluutko juu? Ei. Tapa ottaa itekin. Etkö sinä tykkissä? En kyllä hirveesti tykkää. Joo. No minähän sanon, että se on semmonen katkeri ja hyvin hapa. Joo, niin on kyllä. No jos peruslonkero on liian makkee oman makkuun, niin sitten tämä saattaa olla ihan hyvä. Minusta on vähän liian kitkerä. 3/5. Tai en anna niinkään. 2.5. Nyt ollaan Tuusniemen ja Kuavin rajalla tässä. Siinä lukee Kuavi. Tässä on kyllä erittäin hieno näköala, maisemakohta. Mitenkä hyvin näkyy tuo koski kautta joki tuossa. Minun vanhemmat on täällä nytten, niin tultiin käymään täällä kylässä. Nurmikko on pikkusen ajamatta, niin sen verran teen minäkin, jotta hyödyllistä nyt kun on täällä, niin ajan loput. Siellä on herkku mansikoita ihan. Ai sekin on. Oikealla puolella on siis. En ole vielä nähnyt. Vähän näytä sitten ihan kuin olisi poikas. Tuo ainakin aika pitkä. Niin on. Pykki siellä on, se on pentele hirvi. Siellä on hirvi. Nyt se lähti. Sinne meni. Kevyesti. Kyllä se nimittäin kevyesti liikkuu. Mm. Mm. Valtava eli. Jolkottelee. Ihan siis niinku tuosta vaan pikkusen. Tuommoisia herkkuja on tiedossa sitten maisteltavaksi. No niin, sitten lähtee makutestiin tästä näitä Valaamon viinejä. On muuten tosi hienon näköiset pullotkin jo ihan alkuun, niin on varmaan hyviä. Kiitos. Tämä on nimenomaan marja. Valkosta ja punaista mielessä käyttöön. Niin marja viiniä nimenomaan. Voisi niin kertoa nämä maat, että mistä ne tulee. Ai että.
Ei ole semmoinen tunkkanen tai semmoinen ei niin oo, roskas. Ei niin. Vaan tää on oikeesti tämmönen raikas ja pirskahteleva. Tämä on kevyy vielä. Tää on petollinen. Tässä on kuitenkin 11,5 kuitenkin tuota volyymiä. Vaikka tää ei oo edes petollisimmista päästä. Tässä kuitenkin vähän maistuu alkoholiin, mutta semmonen hyvin helppo juotava kyllä. On. Mitä maksu kuten? 14€. Saako näitä mistä muualta kuin sieltä Valaamosta? Alkosta. No joo. Maksaa 19€ ja Valaamossa 14€. Tämmöstähän voisi ostaakin. Meidän kannattaa ostaakin viiniä, kun meillä on samat viiniä. Teillähän on se mäkki sinne lähellä, niin käykää Valaamon kaupassa. Siellä on vaikka mitään viiniä. Laitetaan vasta tuo jalkapallon selostus. Siellä on joku peli joskin menossa. No niin, mitäs peliä me aletaan? Tämä on kyllä niin, siis tämä on niin timanttista settiä. Täysin verinen neikä. Että tämmöstä on voinut. No niin, nyt on tämä valkkari sitten. Perustuoksu. No aika makkehan tuokin. Jotta Maria. Oliko ne molemmat Maria? Maria, niin mitä Maria tämä nyt sitten voisi olla? Mutta makke, aika makke. Ehkä jopa parempi, ehkä. No, no. Ihan ok, 3/5. Ja sit on sitä vettäkin hyvä muistaa juoda. Tässä on tosi kiva makuinen kivennäisvesi. Ja siinä ruppee olemaan tämäkin päivä kohta pullokassa. Mökki viikonloppu. Kiukaalle kompakti makkara, mini makkarapaketti. Tämmönen herkkujen herkku aamupala sunnuntai aamu. Ja on totta kai myös kahvia sitten täällä. No niin, nyt on sunnuntai ilta takaisin kaupungissa ja mulla on vielä töitäkin nyt tässä. On kehon painoharjoittelukurssin ohjaus ulkona. Mutta tämmönen vapaa-ajan video tällä kertaa. Kiitos kun katsoit, laita joku reaktio, oliko hyvä, ja palataan seuraavissa. Moi! Vielä vaan! Hyvä, että tuntuu!